Arvoisa rouva puhemies! Kannatan lämpimästi edustaja Koposen tekemään ehdotusta siitä, että laitetaan kouluihin lisää resursseja ja etenkin niin sanotusti uutta henkilöstöä sinne, koska tilanne on se, että nykyisin opettajilla ja tai muullakin henkilökunnalla on kädet täynnä ja kukaan ei enää pysty välttämättä keskittymään niihin asioihin ja ei huomaa niitä ongelmia, jotka siellä niin sanotusti välitunneilla ja itse asiassa aika usein koulun päättymisen jälkeenkin jopa koulualueella ja koulualueen läheisyydessä. Pienistä kouluista aika monessa kunnassa meinataan luopua ja kehutaan, kuinka isoissa kouluissa pystytään antamaan laadukkaampaa opetusta, mutta isoissa kouluissa hyvin harvoin pystytään antamaan laadukasta valvomista tämän ongelman, minkä tämä Koposen esitys on ottanut esille. Täällä on tänään puhuttu paljon niistä huonoista lopuista, jopa itsemurhaan asti menneistä jutuista, ja sen takia mä haluan tänään kertoa tarinan, mikä on päättynyt hyvin. Kerron koulupojasta, jonka päätä laitettiin vessanpöttyyn aika usein. Pahoinpideltiin, pakotettiin tappelemaan toisten kiusattujen kanssa. Ja kun ei tapeltu kunnolla, niin sitten pahoinpideltiin molemmat. Myös pakotettiin korttipeleihin, jossa pelattiin rahasta. Häviäminen vei jopa yhden vuoden viikkorahat. Yläasteen viimeisillä vuosilla harva se perjantai, kyseinen poika, joutuu kiusaajien viikonloppukaljojen varastamiseen. Vaikka kerron alussa, että tällä tarinalla on onnellinen loppu, mutta siitäkään huolimatta mikään menestys ei noita karmeita muistoja poista. Ei edes kansanedustajaksi pääse. Arvoisa rouva puhemies, haluan vielä kiittää edustaja Laaksoa hänen käyttämästään puheesta. Olen itse ollut lähes 25 vuotta eduskunnassa ja täytyy sanoa, että tämä puhe meni syvemmälle tunteisiin kuin koskaan aiemmin täällä kuulemani. Ja kiitän siitä, että rohkenitte tuon puheen pitää ja ajattelen, että samalla kyllä puhuitte tuhansien koulukiusattujen lasten puolesta, tuhansien sellaisten ihmisten puolesta, joilla on ollut näitä samoja kokemuksia. Ja pidän tätä keskustelua erittäin arvokkaana ja toivon todellakin, että tällä on myös vaikutuksensa sitten ihan käytännön päätöksentekoon.